Heipä hei! Tällä videolla me tehdään muodonmuutos Lasa Apsolle. Tässä meillä on nyt lähtötilanne, mistä lähdetään tekemään. Niin kuin huomaatte, mä hieman tässä aluksi epäröin. Tää on tosi kova paikka. Mikillä on ollut 9 vuotta tää pitkä turkki ja nyt me päätettiin se leikata lyhyeksi. Ei ollut kauhean helppoa. Tämän jälkeen mä otin vielä trimmikoneen, jolla tää totta kai siistettiin. Mä käytän tässä tuollaista 7 FC-terää. Halusin siitä tosi lyhyen tästä turkista. Se on kaikki tai ei mitään. Tässä näkyy nyt leikkaamaton puoli ja sitten leikattu puoli. Osa 2 tulossa.